Sehän on torstaita ja ollaanpa tässä tuossa kylälle suunnistamassa koleassa säässä. Paljonko se ilman lämpötila on? No onhan tuolla 5 astetta. Kello on 11.59. Vuolta pääpäin elettä ja tuossa muuten huomasin yksi päivä, kun kävin alapahollissa olin, niin siinä sitten oli varmaankin näitä uusia, mitä on tullut maahanmuuttajia, niin ostoksilla olivat niin minä olin sen takana siinä kassalla, niin ja kun ostin ne ostokset, niin minä tein semmoisen mielenkiintoisen havainnon, niin sitä tahtia, kun se kato niitä se myyjäpeteliä tuolta, se niin pakkas suoraan kassin esille ostokset. Että ei mulle kyllä ikinä ole pakattu. Meinasin sannokki, että pakkaapa mullekin kassin kun kertaan. Muillekin tietyt, että onko teillä näin hyvää palavelua. Että enpä oo eläisenä tuommoista palavelua nähnyt, että tavarat pakattaa kuule kassin. Minä en tiedä, että onko jotkut kaupat sitten jopa saanut semmoisen ohjeistuksen. Onko siitä kysymys, että jos tullaan maahanmuuttajia, niin pakataan tavarat palaamiseksi. Sanottu, että hyvää. Ja oikein kyllä sitä huomasi sitä myyjästä, kun se on oikein mielinkieli. Oikein. Thank you. Ja englantia, kun otti puhuu. Häkkis englantia puhuu. Joo, sehän on jo perjantaita ja kävät tuossa kiskalla, kioskilla. Ja eilen perkele, niin netti tökki ihan vitus. Ei mitään tullut lattaus hommista. Minä nyt tungen 2 raakapätkiä peräkkäin, jonkun eilisen pätkän ja nyt tätä uomua ja silläpä jatketaan eteenpäin. Minä aion näitä videota laata sekä raakapätkänä että sitten tiivistettynä kumpanakki minä niitä tungen tulemaan. Ja kyllä nyt jokainen näkee on, että mikä on mikki. Tai sitten ei. Ja eikä tässä ihan perusjuttuja ollut. Ei mitään sen kummoisempaa maata mullistavaa. Sitten kun se tuli mieleen kanssa, kun joku on ihmetellyt aina, että kun minä juon sen ja sen verran maata. Mitenkö sinä ostat sen ja sen verran maata ja mitenkö sinä tiedät peilillisen sitä, niin sanottaa nyt näin, että tuollahan asuu minun emänä lisäsi, niin joka toinen viikko aina, niin 4- ja 5-vuotias poika, niin siitäpä sitä voi pietellä, että paljonko maitto ja ruokko on mennyt. Niin sen ikäiset lapset, niin vettää 4 litraa maittoa päivässä, että sormia vaan napsatta. Niin jos minä ennen ollut juonut vaikka litran päivässä tai 1,5 litraa, niin eihän se ole mitään. Ja se on vielä mitään, kuule. Ja sanopahan tämän nyt vaan tämän asian, kun että siitäkin kun on kaikenlaista spekulointia, niin ja se tehdään sekin asia sitten samanlaisen leivässä, niin minähän en ole niihin isää tai isää puoletta. Niillä on ihan oma isä ja ne on joka toinen viikko sitten siellä ja joka toinen viikko tiellä. Ja sanonpahan, tää onpahan tämäkin se leivä, niin ei tarvitse ihmisten spekuloida, että mikä on ja missä on. Minäkin kun on sitä kaikenlaista spekulaatiota kuullut, niin kuin minä olen joskus aikaisemminkin sanonut, niin totuus on tällä kanavalla. Ei missään muualla. Tänään. Mutta heikko tässä tämän kummasempia tähän uammuun.